Mulla on tullut aika paljon kysymyksiä, että millä mä kuvaan näitä blogeja ja miten mä sen teen ja näin poispäin. Ja mä kuvaan näitä tosiaan puhelimella, joka on Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Ja oikeastaan mä voisin kertoa semmosen pienen tarinan tästä mun blogaamisesta. Mä vasta viime vuoden alussa oikeastaan aloitin tän touhun, koska mä tein tämmösen uuden vuoden lupauksen, että tekisin 52 blogia. Vähintään kerran viikossa tämmösen jonkun hauskan vlogin. Se oli jotenkin tosi hankala ylläpitää semmoista viikoittaista uploadaustahtia. Ja jotenkin mulla ei ollut se kamera aina mukana, mikä oli tosi ärsyttävää. Silloin kun mulla tuli semmoinen olo, että ei vitsi, nyt vois kuvata, niin mulla ei ollut se mukana. Ja sit silloin kun mulla oli se mukana, niin silloin ei välttämättä ollut mitään mielenkiintoista sisältöä sinne ympärillä. Mulla oli siinä semmonen muutaman kuukauden tauko, ettei silleen niinku kerennyt tai jaksanut tai jotenkin se kuvaaminen tuntui kauhean vaivalloiselta. Sitten tuossa marraskuussa mä hommasin tämän puhelimen. Se oli semmoinen hyvin mielenkiintoinen ilta, kun mä olin koneella ja kattelin videoita YouTubesta, että okei. Mulla oli ollut siinä jo hetken aikaa semmonen fiilis, että nyt on pakko hankkia uusi kännykkä. Sitten mä kattelin kaiken näköisiä videoita, missä arvosteltiin puhelimia ja sitten tää puhelin valikoitu sieltä joukosta ja siis se oli oikeesti keskellä yötä, kun mä vaan lähdin ajamaan ja hakemaan tätä puhelinta kaupasta. Ja sit mä olin aivan fiiliksissä keskellä yötä, räpelsin sitä ja mulla oli joskus alun perin, kun mä vaihdoin Android-käyttöjärjestelmään vähän semmosia ennakkoluuloja. Jotenkin se tuntui vähän semmoiselta hankalalta, mutta sitten kun mä otin sen käyttöön, niin siinä oli oikeasti tosi hyviä semmoisia ominaisuuksia ja pystyy jotenkin itse säätämään. Mä tykkään niinku itse tehdä siitä puhelimesta sen näköisen, kun mä tykkään. Ja paljon muitakin semmoisia kivoja pikku niksejä, mikä vaan helpottaa elämää tosi paljon. Tosiaan yksi syy, minkä takia tämän puhelimen juuri ostin, oli juuri tää kamera ja on ollut kyllä tosi yllättynyt, miten hyvin se on pärjännyt. Usein näissä puhelimissa on vähän semmoista ääniongelmaa, mutta tämän äänenlaatu on yllättänyt mut täysin. Tää on mun mielestä ihan riittävä ja varsinkin tämmöisissä niin kun sisätiloissa ja tämmöisissä niin on ihan sika hyvä tehdä vlogeja kännykällä. Pihalla saattaa vähän tuulen puuskat ottaa, mutta sille ei oikein mahda mitään. Se on oikeastaan missä tahansa muussakin kamerassa, että jos kuvaa pihalla, niin tuuli saattaa ottaa, ellei siinä ole siinä mikrofonissa semmoista karvajuttua päällä. Ja siitä tuli jotenkin helpompaa sitä vlogien ja tämmöisten My Day ja Daily Vlog-tyyppisten videoiden kuvaamisesta siitä syystä, että se kamera on mulla aina mukana. Sen takia mä tykkään kuvata just puhelimella näitä juttuja. Ja noita mun videoita sitten loppujen lopuksi tuli viime vuoden puolella 59 kappaletta, joten kerrankin mä oikeesti pysyin mun uuden vuoden lupauksessa, mikä on aivan ennennäkemätöntä. Ja tosiaan tästä vlogien tekemisestä oli tullut mulle semmoinen ihan kummallinen taakka. Jotenkin se tuntui tosi vaikealta alkaa vaan kuvaamaan. Ja mä tajusin, että mä olin tehnyt tästä hommasta itselleni liian vaikeeta. Mä oon niin semmoinen perfektionisti, mitä tulee niinku videoihin ja kuvanlaatuun ja kaikkeen mahdolliseen, että niinku se alkoi syömään sitä mun sisältöä. Sitten mun piti ottaa vähän semmoinen erilainen lähestymiskulma tähän blogaamiseen. Mä päätin, että mä en tee siitä niin vaikeeta itselleni. Ja hommasin puhelimen, millä oikeasti pystyy tekemään näitä blogeja. Ja mulla tavallaan ei ole mitään tekosyitä, että miksi mä kuvaisin, jos mä näen jotain mielenkiintoista tai mulla on jotain kerrottavaa, niin se on oikeesti todella helppoa alkaa tekemään sitä. Tää video on tosiaan tehty yhteistyössä Samsungin kanssa ja heidän kampanjan teemana on tämmönen uskalla kokeilla jotain uutta ja uskalla muuttua. Ja tavallaan tässä mun vlogaamisessa oli just tämmönen käännekohta, että mun piti vähän niin kuin muuttua, että mä voin oikeesti jatkossa tehdä sitä sisältöä sillä tavalla, että mä jaksan tehdä sitä ja sen ei pidä olla niin semmoista pakkopullaa taikka liian semmoista hinkkaamista. Mä sorrun siihen aina, että mä niin kun alan näpertään jotain ihan turhaa, kun asiat voisi tehdä vähän yksinkertaisemmin. Ja mun mielestä tämä niin kun kampanjalause sopii aika moneen muuhunkin asiaan. Se, että uskaltaa niin kun
kokeilla jotain uutta tai ajattelee jotenkin eri tavalla jostain aiheesta, niin sitä ehkä silleen niin kuin menee elämässä eteenpäin ja saa asioita paljon paremmin aikaan. Pakko myöntää, että tämä on ehkä itsellekin semmoinen yksi elämän ohje, että uskaltaa oikeasti tehdä jotain uutta aina ja kokeilla asioita. Ja ei se ole niin vakavaa, jos se ei siitä vaikka pidäkään. Mä haluan ehdottomasti kannustaa teitäkin ajattelemaan ja kokeilemaan jotain uutta, jos teillä on joku tämmöinen asia, mikä on ollut teillä mielessä, mitä te haluaisitte tehdä tai kokeilla tai tällä tavalla, niin kansi vaan ottaa itteensä niskasta kiinni ja kokeilla sitä, että mitä jos se olisikin semmoinen juttu, mistä pitää. Mä teen jatkossakin pari yhteistyövideoa Samsungin kanssa. Mä Samsungin jäbien kanssa hieman jutskailin, että mitä mä voisin tehdä heidän kanssaan, ja ehdottomasti halusin testailla kaikkea lisähärpäkkeitä, mitä vaikka tämmöisen puhelimen kanssa voi käyttää. Sain testiin tämmöisen Gear S2 ja sain myöskin lainaan tämmöiset Gear VR-lasit. Ne on vaan lojunut tässä mun pöydällä, kun mä en ole muuttotohinoissa ehtinyt näitä vielä testaamaan ja kuvailemaan testivideoa. Mä haluan ehdottomasti sen aidon reaktion, kun mä laitan nää ensi kertaa päähäni, miltä se tuntuu, mutta näistä systeemeistä ehdottomasti lisää myöhemmin. Ajattelin myös tehdä semmoisen kännykkäkuvaustutoriaalin. Aika monelta löytyy jo semmoinen kännykkä, millä saa oikeasti tosi hyviä kuvia taikka videoa. Ne ei välttämättä vaan osaa käyttää sitä niin hyvin, niin mä haluan ehdottomasti auttaa siinä. Mullekin tulee Instagramissa välillä kommentteja, että millä tää on otettu tai miten tää on otettu, ja no, se on otettu vaan kännykällä. Ja mä ajattelin näyttää vähän, miten mä otan niitä kuvia ja muokkailen niitä puhelimella. Multa on myös toivottu jonkin verta What's on my phone -video, joten mä aion tehdä myös sellaisen. Näette vähän, mitä appeja mä käytän päivittäin. Vitsi, mä tykkään ylipäätään jotenkin unboxing-videoiden tekemisestä. Ne on jotenkin tosi kivoja. Katselen niitä itsekin päivittäin YouTubesta. Ja musta tuntuu tosi luontevalta tehdä yhteistyötä Samsungin kanssa, koska mä olin jo muutenkin hommannut tämän puhelimen ja mulla on Samsungin TV ja näin poispäin. Ja on ylipäätään kiva tehdä vaan videoita sellaisesta aiheesta, mikä mua aidosti itseäni kiinnostaa. Varsinkin joku tämmönen tulevaisuuden härpäkekin, niin voi vitsi. Kiitos, että katsoit videon. Siis aivan mieletöntä, teitä on siellä jo yli 60 000. Mä en voi käsittää tätä lukua. Ihan mieletöntä, että olette tsempannut mua näiden vlogien tekemisessä, ja tää on ollut kyllä ihan superhauskaa ja siistiä. Pitää ehdottomasti kehitellä jotain spessuvideoa. Saa heittää jotain ehdotuksia kommentteihin myös siitä. Näihin kuviin ja tunnelmiin, se on moro!